vaikuttaa. Pitää ottaa rauhallisesti eikä pidä olla itselleen liian ankara. Se on aivan varma, että siellä on tulva sähköpostia ja kaikkea muuta on tapahtunut. Nykyäänhän tapahtuu lomien aikanakin kaikenlaista, mutta pitää ottaa rauhallisesti. Töihin paluuahdistusta pahentaa monen kohdalla epävarma talous- ja työllisyystilanne. Epävarmuus vaikuttaa ihmisen työssä jaksamiseen. Jopa niin, että on selvitetty, että työurien paras tämmöinen pidentämistekijä, työviihtyvyystekijä olisi se, että ihmisillä olisi varmuus työpaikkojen säilyvyydestä. Työnantajapuolen pomo Jyri Häkämies toivoo, etteivät ihmiset olisi pilanneet lomiaan syksystä murehtimalla. Toivon mukaan mahdollisimman harvalla näin olisi, vaan että loma olisi tehnyt tehtävänsä, että palattaisiin latautuneina töihin, mutta tietysti on myös ymmärrettävää se, että on huolta siitä, että miten työpaikkojen tulevaisuus, onko uhattuna. Myös Häkämies lopettelee lomansa alkavalla viikolla. Kyllä tästä alkusyksystä varmasti tulee hyvin haastava ja varmasti myöskin kiireinen, mutta erittäin niin kuin latautuneena ja toiveikkaana.